Moi Tuukka ja Toni. Moi. Hienoa Moi. kun saatiin tulla tänne tekemään teistä vähän juttua. Ja voisitteko te vähän kertoa, että mitä te puuhaatte täällä SRK:lla ja millä alueella liikutte? Joo. Eli me ollaan Salon rakennuskoneen vuokraamo ja niin kuin nimestä voi päätellä, niin Salon alueelta sieltä täältä käsi ponnistetaan ja siinä Turun ja Helsingin välisellä alueella ollaan ihan yleiskoneen vuokraamo. Eli meiltä löytyy kaikkea mahdollista rakennustelineistä, käsityökaluihin ja henkilönostimia ja mitä vaan voi tarvita työmaalla, niin järjestetään. Te oottekin tehnyt meiltä Simeriltä hankintoja, kuten vaikka näitä dinglejä. Niin miten nämä on toimineet ja mitä mieltä olette koneista? Kyllä ollaan hankittu ja ollaan oltu ihan positiivisesti yllättyneitä koneista, niiden toimivuudesta ja talviolosuhteissakin menee ihan ilman ongelmia. Ja sitten toisaalta niin auttoi tuo usko kuitenkin huollon tukeen, että voi palkata vähän vieraammankin merkin. Joo, ihan mahtavaa kuulla. Eli selkeästi niin kuin edellisen koneen hankinta on vaikuttanut myös siihen, että on tullut sit seuraavia hankintoja. Kyllä. Ja te oottekin viime aikoina panostaneet näihin akkukäyttöisiin hankintoihin. Joo, me ollaan jo jonkun aikaa niin kuin mietitty tätä hommaa niin, että kun me hankitaan uusia koneita, niin lähtökohtaisesti me hankitaan niitä akkukäyttöisenä, jos vaan suinkin semmoinen järkevä kone siihen löytyy. Ja tämä uusi iso Saksila on vaan hyvä esimerkki siitä, että kyllä nämä on mukavampia, helpompia käyttää kuin perinteiset ja myös sitten tuo päästöpuoli, erityisesti lähipäästöt. Että perinteiset nämä Saksilavatkin pitää aivan hirveätä meteliä, dieselmoottoria, koko lähitienoa raikaa ja nämä on täysin hiljaisia. Että voi vaikka aamu 7 aloittaa parvekkeen alla työt ilman, että ihmiset häiriintyy. Taustalla koneen takana näkyy teidän myymälä, niin kerro vähän siitä. Joo, eli vähän poiketen niin kuin monesta muusta koneenvuokrausta, niin meillä on myös ihan kattava myymälä tuossa noin, missä sitten koneenvuokraaja saa mukaansa kaikki tarvittavat suojaimet ja varusteet, mitä koneen kanssa tarvitaan. Oli sitten tietty hiomapaperit ja poranterät ja muut, mutta myös käsineet ja hengityssuojaimet, silmäsuojaimet, hyvä valikoima ruuveja ja muuta tämmöistä yleistä tarviketta. Niin pystytään palvelemaan monipuolisesti siinä ja noin yhden pysähdyksen taktiikalla niin asiakas selviää ja pääsee nopeasti takaisin työmaalle. Mikäs on ollut parasta yhteistyössä meidän Simerin kanssa? Parhaita puolia on varmaan ollut se, että tosiaan ongelmatilanteessa ollaan saatu todella nopeasti asiantuntevia neuvoja ja tukea ja toisaalta niin varaosien nopea saatavuus tuotteiden kanssa yhdessä niin on ollut semmoinen ihan merkittävä tekijä. No niin, se kuulostaa hyvältä, että yhteistyö sujuu ja mekin tehdään erittäin mielellämme yhteistyötä teidän kanssa ja toivotaan, että se jatkuu pitkälle tulevaisuuteen.